Ja Tarja Turunen ja Tuomas Holopainen Nightwishista, tervetuloa. Kiitos. Tämä toinen albumi, Oceanborn, on rankempaa matskua kuin albumi. Oliko tämä teidän ihan niin kuin oma päätös vai oliko sieltä kenties levyyhtiön puolelta jotakin painostusta siihen suuntaan? Mistään puolelta ei tullut mitään painostusta, että kaikki kehitys mitä on tapahtunut on ollut täysin luonnollista. Eli ennen kuin käytiin levyä tekemään tai edes biisiä tekemään, niin ei ollut mitään varmaa, mitä tulee. Kaikki on ihan luonnostaan tullut. Tämä on tätä aitoa Nightwishia sitten. Tarja, sulla on tosi upea ääni. Sä opiskelet 3. vuotta Sibelius Akatemiassa. Mikä siinä on vaikeinta yhdistää tuommoinen klassinen laulutyyli tai ne opit, mitä sä siellä saat, ja sitten toisaalta tämän osaston musiikki? Kuule, itse olen joutunut miettimään tätä asiaa tosi paljon, sillä tekniikka tässä on aivan toisenlaista kuitenkin kuin klassisessa laulussa. Vaikka se paistaa läpi se mun klassinen koulutus sieltä musiikista tai siitä laulusta, tai äänestä voi sanoa näin. Mutta se on, ei ole yhtään helppoa laulaa Tuomaksen Ernon kappaleita. Siis todella, ei yhtään helppoa. Että voi verrata opera-aarioihin, niin kyllä kunto on niin kuin ihan, ihan niin kuin voi verrata aivan samalla skaalalla näitä biisejä. Niin sä oot kuitenkin esiintynyt jopa Savonlinnan oopperajuhlilla kuorossa, että sulla on monenlaisilta estraadeilta kokemusta. Tuomas, sä oot biisintekijä, mutta levyllä on myöskin semmosia ei niin hevimäisiä tai metalliosaston biisejä, esimerkiksi se Swanheart. Taisit sanoakin jo aikaisemmin tuossa, että kuuntelet itse hyvinkin monipuolista musiikkia, eikä biisit lähde miltään pelkältä hevipohjalta. Joo, ei tosiaan, että jos täytyisi niin kuin mainita jotain vaikuttimia, mistä tulee niin kuin ideoita, vaikutteita biiseihin, niin nimenomaan tältä niin kuin leijunta- ja elokuvamusiikkipuolelta, jota kuuntelen niin kuin tosi paljon. Niin Tarja, sä oot siinä mielessä aika erikoisuus myöskin, että hyvin harvoin näkee naissolistia heavy-bändissä. Onko sua pidetty jonkunnäköisenä kummajaisena? Kummajaisena? Mielenkiintoista. Mutta otettu hirveän hyvin vastaan. Se on ollut kauhean kiva huomata, että vaikka vähän pelkäsenkin aluksi, mutta kauhean mukava on ollut näiden jätkien kanssa tehdä tätä hommaa. Ja onhan meitä muitakin naislauluja hevissä. Hevin musiikissa on kautta aikojen ollut naisia, mutta ei klassisia lauluja. Että vähän harvemmin niitä näkee. Kiitoksia. Kiitos, kuullaan Markus. Teitä vielä livenä lisää. Ja teillä on huomenna Helsingin Tavastialla keikkaa tuo teidän levyyhtiö. Hienosti tuo sinne ulkomaisia toimittajia taas paikan päälle, niin vetäkääs kunnon setti, niin ehkä se siitä sitten rajojen ulkopuolellakin. Kiitos.